Moikka! Nyt mä aloitan tämmösen sarjan vähän niin kuin, että mitä mä ostan mun kaneille, tai on siis kanille, tai on ostanut. Ja nyt ekana mä näytän, mitä mä löysin tuolta kaapista, mitkä on tarpeellisia sinne kanille, jota mä käytän nyt sillä. Ja mä teen erikseen semmonen videon, että missä mä näytän, mitä mä oon niin kuin tehnyt mun kanille, millaisia juttuja ja kerron, miten ne tehdään. Ja joo, nyt mä näytän ekana, mitä mä löysin tuolta kaapista. Eli mä löysin tuolta kaapista tämmösen, tää on matonpesuharja, tiedän, mutta siellä oli 2 tämmöstä, joten mä otin toisen. Ja mä käytän tätä häkin putsauksessa, kun mä otan niitä kaikkia kakkoja sieltä pois ja puruja ja kaikkia. Niin tätä käytän sitten siinä. Sitten mä löysin tämmösiä, mitä ne on, tämmöstä, en muista mitä tää on, mutta tämmöstä kuitenkin, näitä tämmösiä viileitä, että kun on kesä, niin sitten ne voi nukkua näitä, tai se voi nukkua näiden päällä. Ja löysin tämmöisiä sieltä kaapista. Tämä kysyin itse asiassa mun äitiltä näitä, mutta se ei löytänyt. Sitten mä löysin jotain tuolta jostain kaapista, ja otin sitten näitä sieltä tonne kanikaappiin, ja mulle tulee myös kanikaapin esittelyvideo, kun siellä on kaikki ja pupukin on hommattu. Ja niin. Sitten mä löysin sieltä myös tämmöisen purkin. Tai no, se oli mun pöydällä, mutta siinä oli ennen kumeja. Mutta nyt siinä on sitten näitä. Mä laitan sinne nameja, mutta nyt siinä on väliaikaisesti vielä tämmösiä. Nyt mä aloitan tämän ostestelyvideon. Ja sori. Nämä kaikki on ostettu tuolta Faunettarista. Ja ekana mä ostin 30 senttiä maksaa kappale. Tämmösiä hammasharjoja. Tämmösiä ihan pieniä. Ja nämä siis niinku tälleen sormen kokoisia, että nämä on todella pieniä. Ja ne on nyt väliaikaisesti täällä, kun mä ostan erillisen purkin niille. Mä ostan vielä toisen tommosen yhden samanlaisen purkin ja varmaan muutaman vielä lisää. Ja ne mä laitan sitten muita herkkuja ja kaikkia. Sitten mä ostin sieltä tämmösen, tää lappu irtos, tästä mä laitan noin takaisin. Eli tämmönen Helistin lelu. Ja tää on niin kun, sori tää ääni voi kuulua huonosti, koska mä puhun tämmösen kuulokkeen juttuun. Mut siis tämmösen lelun. Ja tän hinta on 3,95 ja mä halusin ostaa tämmösen, joten mä ostin tämmösen sitten sille. Ja niin. Sitten mä ostin myös vielä Faunettarista yhden jutun. Eli mä ostin tämmösen porkkanen. Tämmönen, jonka voi sitten laittaa kiinni tonne häkkiin. Ja tää on tämmönen, jota se voi pureskella. Ja tää tulee varmasti käyttöön, koska eikä monet kanityypit ostaa tämmösiä. Ja ne on sanonut, että ne on ihan tykännyt tästä. Ja tää maksoi ton verran. Sitten mä ostin vielä Tigerista. Tässä välissä pitää vähän juoda. Sori. Mulla on aika kurkkuhipeä, mutta siis joo. Mä ostin siellä tämmösen, minne mä laitoin sen nää ruuat. Niin kuin pelletit ja semmoiset. Ja ostan tämmösen vielä toisen, koska siellä oli muitakin kokoja. Ja toi maksoi jotain 4 €. Sitten vielä fleecin. Eli tämmösen ihan perus fleecin Tigerista. Ja tää on niinkun, siinä on, se on tämmönen, jos näkyis. Tommonen. Ja me mennään ensi viikolla tonne Mustiamiriin, joten sieltä tulee ainakin ostosten esittelyvideo. Ja joo. Mä lopetan tämän videon nyt tähän, koska pitää mennä just paikka. Mutta
joo. Nähdään sitten ensi videossa. Ja joo, eli joskus silloin perjantaina tai lauantaina. Voidaan nähdä aikaisemminkin. Mutta nyt mä lopetan tämän videon tähän ja aloin järjestämään tätä pupujuttua. Ja kertokaa tonne alas semmoista juttua, että onko toi tyttökani rauhallisempi kuin poikakani. Ja nyt on kyse leijonaharjaskaneista ja muutenkin yleensä kaneista. Ja kirjoittakaa alas, jos te tiedätte. Mut joo, nyt mä lopetan. Moi moi!